No, on se kommea tää meidän koulu. Kyllä se on hyvä meidän pienokaisen sitten aikanaan täällä Iisavottassa aloittaa. Hyvä on. On hyvä aloittaa. Vaikka onhan tämä nyt paljon enemmän niin kuin koulu. On, muutakin on. Ihan sivistyskeskus. Sivistys on keskus. Ja sitähän myö sivistystä ja hengenravintoa ooma menossa nauttimaan. Nämä tohmerres, kun ne on niin tolokkuja toimeliaista väkkiä, että ne porukalla järjestää vaikka minkälaista tapahtumaa, niin myöhän sitä tellävyttään tuppaan ja osallistut. No ilman muuta. Ja hyvä se on sinun, niin ukkokulta välillä käydä vähän sitä omaa maitolaituria eteenpäin. On. Päivä. On näkymätön portti. Hieno. No nyt kun kerran ollaan tässä, niin eiköhän käydä kirjastosta lainnoimassa jotta lukemista pihaa. Lainastossa. Nyt on kuule vaimokulta pyhäpäivä. Lainastot ei ole auki. Mutta kun tää on semmoinen omatoimikirjasto, sillä kirjastokortilla pääsee milloin hyvään tänne lainnoimaan. No jo näillä on lainastot. Käymään sitten, käymään. Kaa. On tämä Joo, on pytiinkin. Mahdottomasti on, tuhottomasti on mielessä. Kunhan meidän nimet tulla. On varmasti. Kuulehan, tässä se on semmonen kirja, missä meidän nimet on. Kauhasi. Maiju Lassi. Tähän se on kuule semmonen kynäniekka tältä tohmarilta, että se on kirjoittanut meidän. Suso ja Simo. Kaa. Kaa.